Moi kaikki! Mulla on tosi tylsää. Mun pitäis tehdä nuudelia. Mä just äsken tein. Mä keitin vettä ja mä pitäis syödä niitä. Mut joo. Mä pitäis mennä. Mulla tulee aina... Mä vihaan kuvata koneella. Koska huono laatu. Äänikin on tosi kähee. Joten mä en aio sitten, että no jos mä laitan musaa, niin se ei ehkä kuulu. Jaha, joku lähetti viestiä. Mä vihaan tätä pisoria stresseistä. Okei, no niin, moi. Moi. Pitäis syödä. Nyt lähdetään. Oh fuck this shit. Okei. Mä vihaan, kun mun pitää ottaa laturi aina mukaan, koska tähän koneeseen tuli joku päivitys, et mun pitää laittaa aina laturi. Kiva, kun tässä ehkä näkyy mun boobs. Kiva, kun ei näkynyt. Vittu. Miten mä saan tän? Näin. Tästä. Oho, mites tää on? Oho. Pikkasen rikon tässä. Moi. Okei, nyt mun tässä ottaa laturi. Eli nyt näkyy nimet ja keitetty vesi toi nuudeli. Niin best. Mä vihaan näitä. Tehtävä suoritettu. Totta kai puikot minä osaan. Millä muulla mä syön? Millä muualla minä syön kuin puikoilla? Siis puikothan on ihan sairaan hyvät. Meillähän syödään ruokaa tosi hyvin. Ja kaikkea muuta. Joo. Hyviä. Putaskaa tää on. Kattokaa. Mä en osaa kuvata. Mutta se menee pöytään. Ja niin, ne puikot. Ja niin. Ready? Ollaan todella kärsivällisiä. Ollaan ihan vetinen. Ja nyt tän tänään. Tästä alas syödä jotain. Eikä passu.
toi oli? No niin, nyt minä alan syödä tällaista potosta. Tätä nyt ikinä onkaan, mulle tulee sit, mulla on tässä vettä. Että jos tulee hätätilanne, jos tämä onkin paha. No niin, nyt. Mä rikon tätä. Hyi, mitä tää on? No mun sisko ainakin osaa tehdä näin. Selviiks mä tästä? Todella. Haisee kyllä aika pahalle. Muuteli. Mulla on tässä vettä. Joten mä pysyn tässä. 1, 2, 3. Ja nyt. Mä en syö tota. Tätä. Tota. En oo syömässäkään. Miten älyttävää tää voi olla? Kuka tietää? Hyvä. Toi on ihan sairaan chilistä. Tämmönen tän pieni pala. Sekin on jo. Oh. Sen takia mä en tykkää syödä nuudeleita. Ja niin. Tästä tuli joku ällöttävä. Tai joku tämmönen tylsyysvideo. Eli tylsyysvideo ja ehkä tälle. Tää on ehkä tosi turha video, joten tää oli ehkä kai nuudelitesti. Joo, nuudelitesti. Minä tein nuudelitesti. Joo, moikka kaikkiin.